kuvataan postiin videota pitkästä aikaa! Mä valitsin sokkona posteja semmoisista muovipussista. Tänään me avataan pari kirjettä. Moi Pinja, mä oon Petra Elimäältä. Oot nätti. Voitko tehdä videon sun päivästä? Mä oon tehnyt tosi montakin. Oot hyvä tekee videoita YouTubeen. Terveisin Petra. Kiitos Petra. Moi Pinja, täällä kirjoittelee 10-vuotias tyttö Helsingistä. On kattonut sun videoita jo jonkin aikaa. Oot best. Plus oot tosi nätti ja positiivinen sun kaikista videoissa. Laitoin vähän juttuja mukaan ja tein piirustukset. Toivottavasti pidät. Arvatko mitä muistin just? Mä muistin just, että mä pidän tällä hetkellä karkitonta viikkoa, että mä saisin syödä yhtään karkkia. Nyt mä niinku nolasin tikkariin kaikkien teidän silmien edessä. Sit olisi kysymyksiä. PS, laitan kirjekuoreen paperin mukaan, että jos voit laittaa nimmarin. Terveisin Peppi. Kiitos Peppi, ihan sikana. Ihana piirustus oli. Ja mä vastaan nyt parin kysymykseen. Mun lemppari muumitikkari on toi vihreä. Toinen. Mä uskon kyllä taikuuteen. Jossain mitoissa, en kaikessa, mut. Sä lähetit mulle tämmösen ihanan vihreän kirjekuoren. Mutta mulla lukee tuolla kuvauksessa aina niin kun, että tää mun postiosoite, niin siellä lukee, että mä en vastaa kirjeisiin, koska kun mä vastasin kirjeisiin, niin mulla oli oikeesti, mulla oli niinku hirvee niinku olo siitä, että mä en vastaa niihin. Sitten mulla on hirveet paineet joka kerta, kun mä niinku haettiin postia, että mä en halua lisää hakea posteja, mä haluan sulkea postia, mä en halua vastata enää yhtäkään niinku yhteenkään kirjeeseen, niin se on vain niin kuin vapaaehtoista lähettää kirje. Jos mun pitäisi vastata, tai siis jos mä haluaisin vastata sulle, niin se olisi epäreilu, jos mä en vastaisi muille. Ja sit mun pitäisi vastata kaikille. Ja täältä tulee niin paljon kaikki ihania kirjeitä, mutkin niitä tulee niin paljon, niin toivottavasti te ymmärrätte mua. Täällä on paljon tavaraa. Moi Pinja, täällä kirjoittelee 9-vuotias tyttö Vasta. Tykkään todella paljon sun videoista. Niistä tulee aina hyvä mieli. Toivottavasti pidät asioista, jotka tulivat kirjekuoren sisällä. Oot maailman paras videoiden tekijä YouTubeen. Lempivlogaajat top 5. 1. Pink Pinsku. 2. Siru Aurora. 3. Soikku. 4. Miisas. 5. Mansikka. Toivottavasti tykkäät kirjeestä. Terveisin Liisa. Kiitos sulle ihan sikana Liisa. Ihana kirja! Sä oot kans ihana. Tulee vaan aina hyvälle mielelle, vaikka olisi kuinka huono päivä. Sitten kun lukee teidän kirjeitä, päivä vaan niinku paranee. Maailman nätein kirjekuori. Tykkään katsoa sun videoita. Katon niitä joka päivä. Pinku Pinsku on paras. Terveisin Sofia. Oh my god, Sofia! Ihana. Kiitos, Sofia. Olet ihana. Hei Pinja, olen 9-vuotias tyttö Joensuusta. Ja olin tosi iloinen, kun sen tietää, että sinulle voi lähettää postia. Ja toivottavasti tykkäät jutuista, jotka laitoin sulle, joita sinulle lähetettiin. Voiko lukea videolla? Kyllä, luen tällä hetkellä. Olet tosi kaunis ja sun pikkuveli on kiva. Terveisin Saara. Saara, olet ihana. Ja pikkuvelini kanssa kiittää sinua. Hei Pinja, täällä kirjoittaa 12-vuotias tyttö Julia. Asun Salossa, mutta pienessä kylässä, jonka nimi on Perniä. Voisitko seurata minua Instagramissa? Sinä olet erittäin kaunis ja lahjakas. Toivottavasti Thaimaa-reissa meni hienosti. Tilan sinun YouTubessa. Sinulla on erittäin ihan huone. Ja kamera sinulla on. Kiitos paljon. Nimesi oli Juliet. Kiitos sinulle paljon. Ja minulla on Canon EOS 700D tällä hetkellä käytössä. Moi Pini, tällä kirjoittaa 10-vuotias tyttö. Oot ihana tubaaja ja rakastan sun päivän videoita. En osaa kirjoittaa kirjeitä. Saan inspistä ja iloa sun videoista. Olen aina halunnut postivideolla, en ole päässyt ikinä. En keksi enää mitään, joten adios. Kirjoitin kuin katoin sun videoa. Kiitos Valma! Siis mun joka kerta, kun mä oon lukenut tän kirjan, mä oon Hei Pinja, sä oot eka, jolle teen kirjeen, joten toivottavasti luet tän. Oot tosi hyvä tekee videoita. Ja sun videot on tosi kivoja. Mä haluaisin olla niin kuin sä. Voitko lukea videolla? Kyllä koko ajan luen. Se olisi mun unelma. Ei nyt sentään. Toivottavasti pidit tästä. Moikka! Heippa ja kiitos. Tässä ei ole sun nimeä.
tässä oli tää video. Te piristätte mun päivää. Nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian. Hey, hey, what you know? Who's the frog in the well? Yeah, I know where to go.